Onko sä koskaan, Markus, huomannut semmoista ilmiötä, että kun ihmiset ottaa tikkuaskista tulta, niin ne ravistaa sitä joka ketäisesti? Joo, ne kokeilee, että onko sillä tikku, että kuuluuko ravina. Niin, mutta kun ne ravistaa silloinkin, vaikka ne olisi 5 minuuttia aikaisemmin juuri ottanut tulta ja nähnyt, että tikkuaski on puolillaan. No se on semmoinen tapa. Jaha. No mistä niille semmoinen tapa sitten on mahtanut tulla? Onko se jollakin tavalla niin kuin koodattu ihmisen DNAhan, että muistappa nyt ravistaa tikkuaskia ennen kuin aukaiset, niin näet, saatko tulta? Voisi hyvinkin olla koodattu DNAhan. Siellä on suomalaisten DNAssa hyvin monia juttuja, niin kuin että suomalaiset on hirveän epäluuloisia. Miten niin? No suomalaiset esimerkiksi pelkää, että junan aikataulut ei pidäkään paikkaansa. En minä ainakaan pelkää. No, etkö ole koskaan nähnyt Tampereen asemalla semmoista, että kun juna tulee Tampereen asemalle, niin nämä laiturilla odottavat matkustajat hyökkää hirmupaniikissa sinne junan vaunuun tällä lailla, painavat niin kuin elukat. Siellä mummot pyörii kuin hyrrät, siellä entiset matkustajat ei pääse pois, kun nämä onnettomat survoutuu sinne junaan, kun ne pelkää, että veturinkuljettaja tulee yhtäkkiä hulluksi ja pistääkin sen junan liikkeelle, niin että he ei mukaan, eivätkä pääsekään hiihtolomalla Konginkankaalle. Ja saanko nyt kysästä, että minkähän takia niiden pitäisikään päästä sinne Konginkankaalle hiihtolomalle? No kun lomalla ihminen haluaa pois sieltä, missä ensin oli. Suomalaiset menee bussimatkalle Saksaan, eläkeläiset, ja saksalaiset tulee Suomeen. Kumpikaan maa ei todennäköisesti ole toista parempi, mutta siitä huolimatta, koska ihmisen pitää olla lomalla muualla, niin 30 000 eläkeläistä menee Lübeckissä tälleen ristiin. Niinpä tiedätkö minkä takia? Sen takia suomalaiset menee Saksaan, että Saksassa on halvempaa. Niin ja saksalaiset tulee Suomeen, koska Suomessa on halvempaa. Ei pidä paikkaansa. Suomessa on kalliimpaa. Halvempaa on saksalaisille bussimatkustajille nimittäin. Niillä on bussissaan spriikeitin ja purkillinen tätä hernekeittoa, joka on varsin edullista. Ne sitä korventelee siellä ja syövät peltikipuista ja se on paljon halvempaa. Niinpä kuin se, että pitäisivät lomansa Saksassa ja söisivät siellä ravintolassa. Mulle ei ainakaan ole missään halvempaa olla lomalla. Vaikka mä olisin omalla mökillä ja vällyjen alla ja lukisin dekkareita, niin aina on loman jälkeen rahat loppu. No, elä pien lomaa, niin pääset siitä riesasta. Niin, mutta kun on pakko. Kun nimittäin laskuja tunkee postiluukusta joka päivä ja on pakko pitää lomaa, jotta saa lomalta paluu rahat, jotta niillä maksetaan taas ne laskut. Mitäs laskuja sulla nyt niin älyttömästi on? Ruoka, juoma, vaatteet, kissan hiekkaa 600 kiloa. No, otat ison kirjekuoren ja kirjoitat siihen päälle, että muita tulon hankkimisesta aiheutuneita kustannuksia lähettänyt Hannu, lyöt laskut sinne ja lähetät sen verottajalle maksettavaksi. Mitenkäs minä sitten todistan verottajalle, että tämä kissan hiekka on minun tulonhankinnasta johtuvia kuluja? Lähetänkö tositteena sen 600 kiloa kissan hiekkaa? Ei, kun siihen liität ilmoituksen, että kissan hiekka on terveydenhuoltokustannus. Niin. Että kirjoitat siihen vaikka, että mielenterveyteni vuoksi minun on pakko ostaa kissahiekkaa. Joudun pitämään kissaa, koska se rentouttaa minua ja jos ei ole kissahiekkaa, niin asunnossahan ei ole pirukaa. Mielenterveyteni vuoksi minun täytyy nyt ilmoittaa, että minun DNAni kieltäytyy enää keskustelemasta sinun kanssa tänään yhtään eteenpäin. Tahikka, minä todellakin tulen tässä hulluksi. Se todella lieneekin lähinnä ajan kysymys. Että koska päsähtää. Käymme aina rinnakkain, vaikka esteitä on. Joskus tiellä kohtalon. Voimme kaikki ne voittaa, kun kuljemme vain. Tiemme yhdessä näin rinnakkain. Hulluuden torjumiseksi katsomme, mitä tällä kertaa sisältää yllätyslaatikko. Täällä on venäläinen cha-kirjain. Onneksi olkoon. Iltasatuna kuulemme tällä kertaa sanun nimeltä troglodyyttien kosto. Ja troglodyyttihän, niin kuin kaikki tiedämme, on luolamies. Troglodyyttien kosto. Asuipa kauan sitten Pielisjärven pitäjässä troglodyyttejä luolissansa. Troglodyytit pitivät nuotion ympärillä iltaisin keskustelupiiriä, missä he pohtivat erilaisia asioita, kuten maidon pastoroinnin mahdollista keksimistä, unkarin kieltä ja hippejä. Hippejä ei ollut silloin vielä läheskään keksitty.
Sanoipa silloin hippiasiasta innostuttuaan troglodyytti, jonka nimi oli Sorjonen, että uskotteko jätkät, että muutaman tuhannen vuoden päästä ympäri maailman ja täällä Pielisjärvelläkin on ihmisiä, joilla on punainen tukka, joka on leikattu niin kuin villisian harja. Sitten niillä on hakaneula nenässä tai poskessa ja helvetin kummalliset vaatteet ja naamassa maalausta. Että uskotteko jätkät, että semmoinen tulee? Muut troglodyytit alkoivat nauraa höröttää Sorjosen ennustuksella ja kysyivät, että mikä se hakaneula on. Sorjonen ennusti, että hakaneula on tavallaan naula, jonka voi panna lukkoon. Mikä on lukko, kysyivät troglodyytit. Lukko on vähän niin kuin tekninen solmu, selitti Sorjonen. Mitä tarkoittaa A, tekninen, ja B, mikä on solmu, kysyivät troglodyytit. Nythän tämä meni ihan läskiksi. Ei teistä ole intelligenttiin debattiin, sanoi Sorjonen ja suutuspäissään laski vetensä troglodyyttien nuotioon. Nyt teit Sorjonen viimeisen temppusi, sanoivat troglodyytit, ja kostoksi rakittivat Sorjosen metripituisella laululla pahanpäiväisesti. Sen pituinen oli troglodyyttien kosto.